Ja odotellaan sen verran aikaa, että kello on 10.45, niin voimme sitten lähteä jatkamaan seuraavaa esitystä. Mikko, mä kysyn tässä vaiheessa, että kuuletko mun äänen ihan hyvin? Kuuluu kyllä. Hyvä. Elikkä tosiaan nyt kello 10.45. Tervetuloa tähän seminaaripäivän toiseen osaan, missä tosiaan Anni Virtanen Suomen syöpärekisteristä esittelee syöpäilmoitusten käsittelyä ja SOME-CT-termistöä. Ja sä voit varmaan näyttää sieltä oman esityksesi suoraan omalta koneelta. Sitten ole hyvä. Ääni on vielä mykistyksellä sulle. No niin, se helpottaa, kun avaa äänen. Eli näkyykö esitys nyt? Näkyy kyllä. Hyvä. Hienoa. No niin, hyvää aamupäivää kaikille munkin puolesta. Mä oon tosiaan siis Anni Virtanen. Mä oon syöpärekisterin vastaava lääkäri ja sen lisäksi mä oon töissä täällä HUS-labissa patologialla, missä tälläkin hetkellä olen. Terveisiä vaan täältä. Ja sitten osittain tietysti puhun vähän nyt myös syöpätutkijan näkökulmasta. Mä vapaa-ajalla harrastan kaiken näköistä tutkimusta, johon liittyy erinäinen patologian tietojen toisiokäyttö sekä patologian tietojärjestelmistä että tuolta biopankeista, eli sitäkin kautta. Mun otsikko oli tosiaan siis syöpäilmoitusten käsittely SOME-CT-aikakaudella tuolla Suomen syöpärekisterissä, mutta siitä valitettavasti ei ole semmoista ihan kristallin kirkasta suunnitelmaa vielä olemassa, koska tämä koko koodisto on tässä vasta just rakentumassa ja se linkki siihen meidän käyttämään ICD-3-koodistoon on rakentumassa ja on vielä aavistuksen myöskin epäselvä, että miten tämä SNOMED-CT tullaan sitten noihin patologian tietojärjestelmiin saamaan sisälle ja kaikki nämä tietysti vaikuttaa siihen, miten me tullaan käsittelemään jatkossa syöpätietoja, näin koodattuja syöpätietoja tuolla meidän syöpärekisterissä. Eli tällä hetkellä varsinaisesti meidän tietosisältömallit ei ole rakennettu siihen, että ne osaisi SNOMED-CT:tä ottaa sisäänsä, ja tämä tulee meiltä vaatimaan tietysti pieniä muutoksia kautta uusia tietosisältömalleja, ja se tietysti vie aikaa. Ja siihen vaikuttaa suuresti nimenomaan se, että miten nämä SNOMED-CT-koodistot rakennetaan sinne niin kuin laboratorioiden tietojärjestelmiin sisään, ja mä nyt niin kuin ensisijaisesti tässä nyt toivoisinkin, että kun tätä suunnitellaan, niin Suomen syöpärekisteri pidettäisiin tässä sitten tiiviisti mukana, koska se tulee vaikuttamaan paljon siihen, että näihin meidän tietosisältömalleihin juurikin. Eli mä en nyt hirveästi kerro tästä niin kuin ihan yksityiskohtaisesta konkreettisesta suunnitelmasta, vaan mä enemmänkin, katsotaan saanko mä tämän slaidin vielä eteenpäin. Noin. Enemmänkin puhun siis ihan muutaman sanan. Mä en ole ihan varma, ketä kaikkea meillä on yleisössä, mutta muutaman sanan Suomen syöpärekisteristä ja syöpärekisteröinnistä ja sitten siitä, että miksi Suomen syöpärekisterin näkökulmasta on ilmeinen tarve tällaiselle kansalliselle patologian diagnoosiluokitukselle, mitä tuossa Paula ja Esa Matti vähän jo sivuskin, mutta mä nyt vielä kerron tuolta meidän arjesta vähän esimerkkejä. Ja sitten tosiaan tästä Suomen syöpärekisterin roolista tämän koodiston ylläpidossa jatkosta, missä tästäkin on kyllä jo ollut puhetta tänä aamuna. Ja kuten sanottu, niin mä puhun nyt Suomen syöpärekisterin näkökulmasta, mutta monet näistä asioista on sellaisia, jotka pitää paikkaansa myös kaikkien muiden patologian tietojen toissijaisten käyttäjien kanssa, eli juurikin biopankkien ja syöpätutkijoiden ja muiden kannalta. Eli toivon, että tämä on vähän tämmöinen motivaatiopuhe itse kullekin tämmöisen kansallisen patologian luokituksen puolesta. No, miksi syöpärekisteröinti? Syöpärekisteröintihän on todella tärkeä osa syövän torjuntaohjelmaa ja saadaan tietoa tautitaakasta ja hoidon ja ehkäisyn syöpähoitojen ja syöpien ehkäisytoimenpiteiden tuloksista. Ja verrattuna tämmöiseen poikkileikokselliseen tietoon, niin tämmöinen pitkän ajan seuranta koko maan laajuisesti, kattaen siis koko kansan, niin on aina paljon laadukkaampaa ja vähemmän puutteellista kuin poikkileikkauksellinen tieto, sanotaanko näin.
Ja tietoa voidaan käyttää siis syyntekijöiden tutkimuksessa ja primääri- ja sekundaaripreventiossa, hoitotulosten seurannassa ja sitten ihan terveydenhuollon suunnittelutoimissa, kun saadaan tietoa syöpätaakasta ja sen muutoksesta. No, Suomen syöpärekisteri hän on siis tämmöinen instanssi, joka on tehnyt THL:n, siis Suomen syöpärekisteri, eli tämä itse tietokantahan on THL:n rekistereitä, ja THL on Suomen syöpäyhdistyksen kanssa tehnyt sopimuksen Suomen tästä niin kuin rekisterin ylläpidosta, teknisestä ylläpidosta. Syöpien ilmoitusvelvollisuus on ollut vuodesta 1961, ja se sanoo, että maassa asuvan väestön kaikista pahanlaatuisista kasvaimista tai niihin verrattavissa olevista sairauksista tai vaikeista epäilyistä niin tulisi tehdä ilmoitus syöpärekisteriin. Ja tässä kohdassa nyt sanon, että vaikka tässä sanotaan, että syöpäilmoitus tulee tehdä myös vahvasta epäilystä, niin meidän syöpätilastoihin ei päädy muuta kuin vahvistettuja tapauksia sitten. Suomen syöpärekisterissä on henkilöstöä semmoinen 30-40, riippuu vähän miten lasketaan, ja tähän luetaan myös tutkimusprojektien henkilöstöä sitten mukaan. No, Suomen syöpärekisterilaitoksena on sitten tämmöinen syöpätautien tilastollinen ja epidemiologinen tutkimuslaitos, joka kuvaa tai seuraa ja tilastoi erinäisiä syöpätaakkaa kuvaavia tekijöitä ja syöpätapausten määrää, tautitaakan kehittymistä, kuolleisuutta, eloin jäämistä, ehkäisyä ja sitten tehdään myös ennusteita, eli tämä kuva esimerkiksi on tuosta meidän tuoreimmasta tilastoraportissa, jossa tuossa on niin kuin ennustettakin sitten mukana. Ja sitten tämän lisäksi tietysti syöpärekisteri toimittaa tietoja lukuisiin erilaisiin syövän tutkimuksiin, epidemiologisiin ja kliinisiin ja myöskin biologiaa selvittäviin tutkimuksiin. No, mitkä kaikki taudit sitten on syöpärekisterin ilmoitettavia tapauksia, niin tietysti kaikki pahanlaatuiset kasvaintaudit, eli neoplasiat, on se tärkein. Sitten alusta asti on rekisteröity niin Suomessa kuin myös kansainvälisesti keskushermoston osalta myös hyvänlaatuiset ja rajalaatuiset kasvaimet pahanlaatuisten lisäksi. Sitten niin sanotut pintasyövät, eli in situ syövät ja niihin verrattavat syövän esiasteet rekisteröidään myös sellaisella poikkeuksella, että iholta rekisteröidään vain melanooman in situ -muoto, tai on ilmoitettava vain melanooman in situ -muoto, eli ei levyepiteelisyöpien esiasteet. Ja näissä pintasyövissä on nyt sit vähän eroa, että kuinka kattavasti tai kuinka pitkältä ajalta niitä syöpärekisteriin on kerätty, eli esimerkiksi kohdunkaulan osalta näitä vaikeita esiasteita on rekisteröity pitkään, ja sitten näitä esimerkiksi nyt sitten ruoansulatuselimistön ja muita, niin tässä nyt vähän vähemmän aikaa. Ja haluaisinkohan mä tästä muita nyt sanoa. No, erityisesti ehkä sitten tietysti sen, että syöpäseulontojen kannaltahan näiden pintasyöpien kansallinen rekisteröinti olisi ja on myöskin erittäin tärkeää, että saatais kattavasti näitä esiasteita, jotka syöpäseulonnoissa löydetään, niin, ja niiden ulkopuolella, niin saataisiin niitä rekisteriä ja pystyttäisiin tekemään kansallisia arvioita näidenkin osalta. Ja sitten neljäntenä on tuolla toi munasarjojen ja virtsateiden rajalaatuiset kasvaimet. Ja noin munasarjojen borderline-tuumorit esimerkiksi on myöskin hyvin pitkältä ajalta rekisteröity syöpärekisteriin. No, tässä on sitten, mitä me syömme, minkälaisia ilmoituksia Suomen syöpärekisteri saa, eli tuolla on ylimpänä nuo patologian ilmoitukset, jotka tehdään siis tämmöisinä ihan tietojärjestelmäpoimintoina käytännössä kokonaisuuden tai kaikkialta nyt tällä hetkellä, ja sitten tuommoisena SFTP-tiedonsiirtoina meidän tietokantamäärittelyiden mukaan siirretään sitten tuonne meille. Ja nämä on tosi tärkeä, erittäin tärkeä tietolähde meille. Puhun kohta noista kliinisistä ilmoituksista tai niiden määrästä lisää, mutta käytännössä näistä tulee se rekisterin erinomainen kattavuus syöpätautien osalta. No, sitten kliiniset ilmoitukset on tällä hetkellä pääasiassa edelleen tällaisia yksittäisiä hoitavien tahojen tekeviä ilmoituksia. Meillä on nyt semmoinen uudistus tässä muutama vuosi sitten tullut, että meillä on nämä ilmoituslomakkeet ei ole enää paperisia, vaan vähän nykyaikaisemmin sentään sähköisiä. Eli meillä on ilmoitus uudesta syövästä ja sitten hoitoilmoitukset erikseen
jotka tehdään sitten hoitavien henkilöiden taholta. Ja sitten tilastokeskuksesta me saadaan kuolinsyytiedot meidän rekisterissä oleville henkilöille. Ja toisaalta sitten sieltä tulee myös kaikki henkilöt, joilla kuolinsyydä on ollut syöpä, riippumatta siitä, onko meillä sitä henkilöä jo valmiiksi olemassa. Ja tätä kautta saadaan sitten vielä vähän näitä puuttuvia tapauksia keräiltyä rekisteriin. Ja sitten VRK:sta tulee taustatietoja muun muassa kotikunnan muuttohistorian ja kuolinpäivän suhteen. Mutta kaikista näistä kolmesta ilmoitustyypistä, eli patologian ilmoituksista, kliinisistä ilmoituksista ja sitten noista kuolinilmoituksista, niin meillä tehdään niin sanottu syöpäkoodaus, ja niistä kootaan tämmöinen yksittäinen syöpätapaus aina siitä yhdestä taudista. Ja siitä tehdään tämmöinen niin sanottu tapausyhteenveto, jossa on toteamisaika, eli sen syöpätaudin toteamisaika, toteamistapa, eli onko se todettu histologisesti, kliinisesti, sytologisesti, vai onko siitä esimerkiksi vain kuolinsyy-ilmoitus. Ja sitten lähtöelin, eli mistä se ajatellaan, että syöpä on lähtenyt mistä elimestä. Sitten sen kudosopillinen tyyppi, eli niin sanottu morfologia. Lähtöelin on siis se topografia ja sitten levinneisyys toteamishetkellä. Nämä kerätään siihen meidän tapausyhteenvetoon. No sitten sinänsä voisi ajatella, että tämä on niin kuin hirveän yksinkertaista, että meillä on patologian ilmoitus ja kliininen ilmoitus ja niitä, niistä sitten tehdään tämmöinen yhteenveto. Ja näin se periaatteessa ideaalitilanteessa olisikin, mutta kun asiat ei ole näin yksinkertaisia ja nykyään ihmisillä on itse asiassa aika monta syöpää, saattaa olla, olla useita erilaisia syövän esiasteita ja sitten saattaa olla ihan niitä syöpätautejakin useampia. Eli yhteen ihmiseen kohdistuu itse asiassa hirveä määrä erilaisia ilmoituksia usein. Eli tässä on nyt esimerkki tämmöinen, tämäkin on jo vielä aika yksinkertainen tilanne, mutta tässä näkyy, että täällä on tullut muutama patologian ilmoitus ja yksi kliininen ilmoitus ja niistä on tehty tämä vihreä syöpätapaus. Sitten sen jälkeen myöhemmin ajassa tulee uusi patologian ilmoitus, eli esimerkiksi tästä samasta syövästä nyt joku residiivi. No siitä ei tietenkään tehdä, jos se on samaa syöpää kuin se edellinen, siitä ei tehdä uutta syöpää, vaan se meillä niin sanotusti liitetään se ilmoitus tuohon vanhaan syöpään. No sitten tulee pari muuta patologian ilmoitusta, ja näissä sitten todetaankin, että okei, tämä ei nyt olekaan tätä vanhaa syöpää enää, vaan tämä on nyt uusi syöpä tällä ihmisellä, ja tehdään sitten tälle samalle henkilölle uusi syöpätapaus. Ja sitten ajassa tulee taas yksi patologian ilmoitus lisää ja todetaan, että okei, tämä onkin nyt tämän ensimmäisen syövän uusiutuma, jolloin se sitten liitetään taas sinne vanhaan syöpään. Ja sitten lopulta tulee vielä kuolinilmoitus ja siinä vaiheessa mietitään meillä sitten, että onko tässä kuolinilmoituksessa peruskuolinsyynä jompikumpi näistä henkilön syövistä, jolloin se kuolema sitten liitetään tähän kyseiseen syöpään. No vähän mä tuossa sanoinkin aikaisemmin, että patologian ilmoitukset on meille ihan hirvittävän tärkeitä ja tässä näkyy vähän sitä syytä. Eli tässä näkyy kliinisten ilmoitusten määrää ajassa tuolta vuodesta 1985 vuoteen 2018, kun tämä on. Ja tässä on nyt prosenttina niistä syövistä, tai prosentti rekisterissä olevissa syöpätapauksissa, joista on tullut joku edes yksi kliininen ilmoitus. Ja tuossa mä oon nyt punaisella vetänyt ton 50% rajan, eli käytännössä tällä hetkellä korkeintaan puolesta ja käytännössä alle puolesta näistä tapauksista, syöpätapauksista, jotka meillä on rekisterissä, niin on tullut joku kliininen ilmoitus. Eli tietosisältö on käytännössä kerätty patologian ja kuolinilmoituksista näihin muihin. No, tässä on nyt vähän sitten, että mitä meidän syöpäkoodaajat tekee. Eli tässä on ihan siis suoraan tuolta meidän syöpärekisterin koodausnäkymästä tämmöinen, mikä tämä on, kuvan kaappaus. Ja täällä näkyy siis tässä nytten oikealla tässä reunassa näkyy näitä erillisiä ilmoituksia. Täällä on kliininen ilmoitus, hoitoilmoitus, kliininen ja sitten patologian ilmoituksia ja taas kliinisiä ilmoituksia. Ja täällä vasemmalla näkyy sitten näitä syöpätapauksia, mitä niistä on koostettu, eli diagnoosipäivämäärä, topografia, lateraliteetti eli oikea vai vasen, morfologia, graduksellekin on oma kenttänsä tässä, levinnäisyys ja sitten toteamistapaa ja että onko potilas siihen kuollut vai ei tähän syöpäänsä.
Eli tätä meillä siellä käytännössä tehdään, näitä ilmoituksia käydään läpi diagnoosi diagnoosilta ja elimeltä ja koostetaan näitä tapauksia. Tässä on toinen esimerkki, eli tässä ei ole vielä potilaalla yhtäkään syöpätapausta koostettu, mutta tässä näkyy tämä ilmoitusten määrä. Eli käytännössä yksi patologian ilmoitus hajoaa meillä niiden diagnoosien mukaan useammaksi tämmöiseksi riviksi, eli jokaisesta diagnoosista elinmorfologia parissa tulee tämmöinen oma, vähän niin kuin oma ilmoituksensa tänne, koska ne pitää käsitellä sitten vähän eri tavalla. No, mitä on nämä nykyhaasteet sitten tässä syöpärekisteröinnissä meillä tuolla rekisterissä, niin ensimmäisenä mä nyt otin tähän tämmöisen, että kun mä nyt kerroin, että kuinka tärkeitä nämä patologian ilmoitukset meille on, kun niitä kliinisiä tulee tällä hetkellä aika vähän ja liian vähän, niin silloin olisi tietysti hyvin tärkeää, että nämä patologian ilmoitukset tulisi mahdollisimman kattavasti. Eli ongelmana on tietysti, jos se ilmoitus jää kokonaan pois, vaikka se onkin automaattisella näillä tietokantapoiminnoilla tehtävää. Ja miksi ne sitten voi jäädä näistä automaattisista tietokantapoiminnoista pois, niin pääsyy on se, että nämä tietokantapoiminnat perustuu tällä hetkellä laajasti siihen niihin diagnooseihin liitettyihin numeroisiin morfologiakoodeihin. Eli se numeerinen koodi sen diagnoosin taustalla määrittää sen, että poimiutuuko se meille syöpärekisteriin tämä tapaus vai ei. Ja jos nämä laboratorioiden käyttämät diagnoosikoodit ei ole nykyluokitusten mukaisia ja yhteneväisiä, niin silloin niitä tapauksia tietysti voi sieltä tippua pois. WHO-tuumoriluokitukset päivittyy jatkuvasti, kun syöpien biologiasta karttuu lisää tietoa. Ja siellä uudelleen luokitellaan, sinne tulee uusia entiteettejä sinne syöpäluokitukseen, ja sitten myöskin vanhoja entiteettejä saatetaan luokitella uudestaan niin kuin tämmöisestä rajalaatuisesta pahanlaatuiseksi, jolloin se sitten yhtäkkiä pitäisikin se tauti poimiutua meille syöpärekisteriin tai toisaalta sitten toiseen suuntaan. Ja näin, jos näille uusille entiteeteille siellä laboratorion sisällä luodaan semmoinen numerinen koodi, joka ei sitten sisällykään siihen meidän tietokantapoimintamäärittelyyn tai sinne sisälle rakennettuun määrittelyyn, niin silloin ne tapaukset tietysti jää pois. Samoin käy näin tämmöisissä tapauksissa, että jos se tauti aikaisemmin on luokiteltu esimerkiksi tämmöisessä rajanlaatuiseksi, ja nykyluokituksissa se onkin sitten määritelty pahanlaatuiseksi, kun on saatu lisää tietoa sen taudin käyttäytymisestä, niin jos sinne tietokantaan jää se vanha numeerinen koodi, niin silloin se edelleen näkyy siellä NS-rajalaatuisena, vaikka kuinka kliinikot käsittelisi sen pahanlaatuisena, ja silloin ne ei meille poimiudu mukaan. Ja yksi ongelma meillä on sitten näiden esiasteiden suhteen ollut esimerkiksi tämmöinen, että jos näissä esimerkiksi suoliston adenoomissa, niin tämä vaikea dysplasia, joka tekee siitä niin sanotun tämmöisen in situ-tasoisen tapauksen, eli pintasyövän, eli se pitäisi olla syöpärekisteriin ilmoitettava, niin jos se adenooman perässä ilmoitettu vaikea dysplasia on ilmoitettu vain lausunnossa tai jotenkin sen diagnoosin takamääreenä, eli se ei sisälly siihen numeeriseen koodiin, niin silloin se tapaus ei meille poimiudu rekisteriin. Ja näillä on tietysti suora vaikutus sitten tämmöisillä, silloin kun patologian ilmoitukset on niin tärkeitä kuin ne meille on, niin sitten näillä on pahimmissa tapauksissa suora vaikutus sitten ilmaantumuslukuihin näillä puuttuvilla ilmoituksilla. No, rekisterin kattavuus siis malignien tautien osalta on hyvä, sanottakoon se nyt tässä vaiheessa tuon äskeisen jälkeen. Eli noita ongelmia on, ne on pienemmissä määrin, mutta meidän suurin ongelma tällä hetkellä on tämä tarve automaatioille tässä syöpäkoodauksessa. Uusia syöpiä on noin 34-35 000 vuodessa, siis kokonaan uusia syöpiä. Ja tämän lisäksi sitten on näitä uusia esiastetapauksia tai muita rajalaatuisia tuumoreita, joita me rekistereidään, niin niitäkin on semmoinen 10 000 vuodessa. Kliinisiä ilmoituksia tai yleensä ilmoituksia tulee siis vuosivuodelta enemmän syöpärekisteriin. Ja kliinisiä on noin tuommoinen reilu 30 000 ja patologian ilmoituksia vuosittain reilusti yli 100 000, joista tulee sitten niitä käsiteltäviä diagnooseja keskimäärin 2-3 per ilmoitus. Osasta tulee yksi ja isosta leikkauspreparaatista saattaa tulla sitten 8-10 tämmöistä niin kuin erillistä diagnoosia, jotka pitää käsitellä. Näitä ilmoituksia tulee siis uusista syövistä tietysti, mutta sen lisäksi näistä syöpien seurantanäytteistä ja uusiutumista, niin kuin mä
niin kuin mä siinä yhdessä esimerkissä koitin havainnollistaa. Eli niitä tulee valtavat määrät, niitä ilmoituksia. Meillä on syöpäkoodaajia rekisterissä vähän laskentatavasta riippuen 3-5. He tekevät muitakin tehtäviä kuin pelkkää tätä syöpäkoodausta, sen takia tämmöinen vähän liukuva määrä tässä. Ja kun katsotaan tuota ilmoitusten määrää ja uusien syöpien määrää ja sen lisäksi vielä ne esiasteet ja rajalaatuiset tapaukset, joita me rekisteröidään, niin on ilmeistä, että joka ikistä ilmoitusta tai varsinkaan joka ikistä diagnoosia ei voida käsin meillä käsitellä. Se ei ole kerta kaikkiaan mahdollista, eikä se ole oikein tarkoituksenmukaistakaan. Eli yleisten syöpien käsittely ja erityisesti yleisten esiasteiden käsittely, mutta myös yleisten syöpien käsittely pitäisi olla mahdollista ilman käsityötä. Ja tähän sisältyy erityisesti tietysti rintasyövät, rinnan tavallisimmat syöpätyypit, eturauhassyöpä, joita on siis tuhansia uusia tapauksia vuodessa. Samoin esimerkiksi kohdunkaulan syövän esiasteet, niitä on, mitäs niitä nyt on rekisterissä, 1000 tapausta vuodessa. Me, tämän takia me ollaan nyt ruvettu rakentamaan tämmöisiä koodausautomaatteja, eli automaattikoodausta noin 10 yleiselle syöpätyypille, ja tähän sisältyy nyt siis myös näitä esiasteita. Ja yksi tärkeä pointti tässä on tietysti se, että kun tämä syöpätautien kirjo muuttuu ja monipuolistuu jatkuvasti, niin nämä harvinaisemmat tapaukset, eli ne, jotka ei kuulu näihin yleisimpiin syöpiin, niin ne vaatii näiltä meidän syöpäkoodaajilta oikeaa asiantuntemusta, ja ne vaatii myös aikaa, kun näistä patologian ilmoituksista niitä koostetaan ja yritetään miettiä, että mikä syöpä tämä nyt oikeastaan onkin ja onko tämä nyt itse asiassa vanhan uusiutumaa vai uutta tautia vai onko tämä vanhan transformoitumista jonkunnäköiseksi uudeksi taudiksi ja miten nämä nyt oikeastaan pitääkään koodata, niin tämä vaatii asiantuntemusta ja tämä vaatii aikaa. Eli silloin, kun suhteutetaan edelleen meidän syöpäkoodaajien määrää tuohon ilmoitusten määrään, niin tämäkin korostaa sitä, että yleisimmät syövät pitää pystyä käsittelemään automaattisesti. No, tämä automaattikoodaushan perustuu siis rakenteellisesti kirjattuun tietoon, niin kuin varmaan arvaattekin, eli se perustuu siihen diagnoosien numerisiin koodeihin. Ja automaattikoodaus toimii tietysti vain, jos sama koodi tarkoittaa samaa diagnoosia kaikissa laboratorioissa. Nythän näin ei ole, kuten Paula jo tuolla heti aamulla osoitti, että näissä diagnoosikoodistoissa laboratorioiden välillä on eroa. Tietojärjestelmän ja tarjoamat diagnoosilistat, mitä siellä patologian labroissa on, niin ne ei ole aina ajantasaisia. Ja sitten siellä on toisena ongelmana, tai tähän liittyvänä ongelmana se, että se diagnoosiriville valittu diagnoosi saattaa olla sellainen epätarkka ylätaso. Ja se taudin tarkka diagnoosi, eli nykyluokituksen mukainen diagnoosi tai alatyyppi on kerrottu joko niin kuin lisämääreinä siellä sen diagnoositekstin perässä tai sitten vain taulukkomuodossa. Syövistähän kootaan näitä syöpätaulukoita usein tai sitten vain sanallisesti siellä lausunnossa. Eli jos on joku tämmöinen uusi tautientiteetti esimerkiksi, jota ei siihen diagnoosikoodistoon sisälly, niin sitten patologin pitää valita sinne joku muu vähän niin kuin ylätason diagnoosi ja kertoa sitten siellä taulukossa tai tekstissä muuten, että mikä tämän taudin tarkka alatyyppi tämä nyt itse asiassa on. Ja silloin tietysti se rakenteellinen tieto, eli se varsinainen diagnoosi rivi siellä, niin se jää sille epätarkalle tasolle. Ja toinen ongelma on tietysti edellään sitten nämä vanhentuneet numeriset koodit, joita siellä on, eli jos on tieto, siis, tai se varsinainen virallinen diagnoosi tälle syöpäentiteetille ja sen mukana se numerinen koodi on vähän muuttunut, mutta ne on jäänyt sinne vanhana sinne listaan niin, tai sinne patologian järjestelmään, niin sitten se on siinä vanhana myöskin ilmoituksessa. Eli tällä hetkellä meillä syöpärekisterissä kuluu todella paljon aikaa näiden toimitettujen tietojen tarkistamiseen, ihan käsillä tarkistamiseen, että vastaako se diagnoosin numerinen koodi siihen yhdistettyä syöpätaudin nimeä. Ja vastaako se diagnoosin numerinen koodi sen taudin nykyluokituksen mukaista pahanlaatuisuuden astetta. Että onko se, koska sitähän tehdään myös toiseen suuntaan, että aikaisemmin on ajateltu, että tämä tauti on pahanlaatuinen, nyt se ajatellaankin, että se on tämmöinen rajalaatuinen.
ja silloin se numeerinen koodi on saattanut jäädä pahanlaatuiseksi. Ja me ei tietenkään haluta, että se meidän rekisterissä päätyisi enää pahanlaatuiseksi taudiksi, kun se ei sitä nykyluokituksen mukaan ole. Eli silloin me tarkistetaan myös tältä kannalta tätä tietoa. Ja sitten toisaalta katsotaan, että sisältyykö siihen diagnoosiin kaikki oleellinen tieto sen syövän tarkan tyypin, sarkan alatyypin määrittämiseksi. Vai onko se joku tämmöinen ylätaso, joka on käytetty siellä rivillä. Ja sitten tämä kaikki tieto pitää korjata meillä ennen kuin se sisään ajetaan meille sinne meidän automaatteihin ja kantoihin, jotta se automaatti sitten toimii oikein. Eli vaikka on automaattista syöpäkoodausta, niin meillä menee hirveästi aikaa tällä hetkellä siihen, että sitä sisään ajettavaa tietoa tarkistetaan ja korjataan, jotta se automaatti toimii oikein. No sitten tässä on nyt muutama ihan tämmöinen konkreettinen esimerkki tämmöisistä virheistä, mitä tuo tulee vastaan. Eli esimerkiksi jos tuossa on nyt tuommoinen ihan oikeasta laboratorioista tullut Halonebus, eli siis luomi, joka onkin jostain syystä sitten sinne patologian tietojärjestelmään laitettu malignin melanooman koodilla, niin silloin jos tätä tietoa ei meille sisään ajatteessa tarkasteta, anteeksi, niin tästä tulee meille syöpärekisteriin sitten melanooma, mitä ei tietenkään haluta. No sitten esimerkki tästä, että se työvän tarkka tyyppi ei sisälly siihen valittuun diagnoosiin, vaan se on ilmoitettu esimerkiksi tekstin takaliitteenä eli lisämääreenä. Eli tässä on tämmöinen tyyppirauhasen papillaarinen karsinooma ja sitten siinä on laittu pilkun perään lisämääreenä, että tämä onkin papillaarisen karsinooman follikulaarinen variantti, mutta se ei sisälly tuohon numeeriseen koodiin, niin silloin se meille syöpärekisteriin automaatin koodaamana tulisi papillaarisena karsinoomana. Ja sitten esimerkiksi keuhkonadenokarsinoomissa on aika laajasti ainakin käytössä tällainen tapa, että se ilmoitetaan diagnoosirivillä vaan adenokarsinoomana, mutta sitten tarkka adenokarsinooman alatyyppi ilmoitetaan vain esimerkiksi taulukossa tai lausunnossa, joka on tietysti haaste automaattikoodaukselle, joka ei osaa poimia sieltä lausunnosta sitä alatyyppiä. Ja se myös vie ylimääräistä aikaa sitten ihan siinä käsin tehtävässä koodauksessa, jos sieltä lausunnosta pitää kaivaa niitä tarkkoja alatyyppejä. No sitten näitä väärin- ja pahanlaatuisuuden asteita, esimerkkinä tämmöinen, että esimerkiksi uroteelin eli virtsateiden välimuotoisen epiteelin uroteliallinen karsinooma, niin jos se on tämmöinen levinneisyydeltään PTA, niin se onkin niin sanottu in situ-tasoinen eli pintasyöpätasoinen, ei-invasiivinen syöpä. Ja jos tämä PTA-levinneisyys ilmoitetaan vain siinä jotenkin taulukossa tai tekstin lisämääreenä tai diagnoosin lisämääreenä, ja se koodi, numeerinen koodi täällä on sen malignin eli invasiivisen syövän koodi, niin silloin se institutasuinen löydös tai luonnos ei tule huomioitua ja se saattaa päätyä rekisteriin sit invasiivisena karsinoomana, jos tätä tietoa ei meillä ensin tarkisteta. Ja näistä adenoomista mä vähän puhuinkin, että jos käytetään diagnoosina vaan suoliston adenoomaa ja sitten siihen liittyvä graavidysplasia ei sisälly siihen koodiin tai ei ole siten rakentaallisesti sinne syötettynä omana diagnoosinaan, että se siihen sisältyisi, niin silloin se koko tapaus ei poimiudu meille syöpärekisteriin, koska se ei näy siinä numeerisessa koodissa, että tämä onkin nyt graavisti dysplastinen eli in situ-tasoinen syöpä. Ja sitten joskus tulee vastaan myös tällaisia, että ihan topografiatasolla numeerinen koodi tarkoittaa eri elintä eri laboratorioissa, jolloin pahimmillaan se syöpä automaatin käsittelemänä rekisteröityy meillä väärään elimeen, jos ei sitä ensin tarkisteta. No sitten muutama sala solunäytteistä, eli sytologisista löydöksistä, niin solunäytelöydöksistä syöpälle ilmoitettavia on siis malignit solulöydökset aina, ja sitten vahvasti malignisuspektit solulöydökset vain tietyissä elimissä. Ja niissä on ideana se, että joissain elimissä, niin kuin keuhkoissa ja haimassa, niin se sytologinen vahva syöpäepäily saattaa jäädä ainoaksi niin kuin mikroskooppiseksi varmennukseksi tästä syövästä, jolloin se halutaan meille se tieto sitten syövän tai syöpärekisteriin. No aiemmin oli laajasti käytössä nämä niin sanotut Papanikolaou luokitukset, eli luokat ykkösestä vitoseen, ykkönen hyvänlaatuinen ja vitonen varmasti pahanlaatuinen. Ja ne oli periaatteessa niin kuin poimintasääntöjen ja käsittelyn osalta aika selkeitä. Luokka vitonen oli aina syöpäilmoitettava ja luokka nelonen näissä tietyissä elimissä. Mutta nyt siirrytään, sytologiassakin on siirrytty ja siirrytään jatkuvasti
yhä enemmän tämmöisiin niin kuin elinkohtaisiin sanallisiin kategorialuokituksiin, jotka ei sisällä siis tätä numerista tietoa, vaan niissä on niin kuin sanallisesti kerrottu, että tämä on nyt täällä on atyyppisiä soluja, mutta ei tiedetä, että onko nämä neoplastisia vai reaktiivisia, ja sitten on erinäisiä sanallisia luokkia sitten näille muille sytologisille löydöksille, ja sitten se ihan pahalaatuinen. Näistä on esimerkiksi noin kohdunkaulan ja kilpirauhallisen petessä luokitukset, Virtsan solunäytteessä on tämä Pariisin luokitus, ja sylkirauhasessa Milanon luokitus, jotka on siis tämmöisiä niin kuin sanallisia kategorioita näille sytologisille löydöksille. No, rakenteellisesti joissa patologian järjestelmissä tämä löydös ilmoitetaan, kuten histologisessa näytteessä, eli siinä ilmoitetaan jonkunnäköinen elin ja sitten sinne ilmoitetaan tämä sanallinen löydös. Mutta ongelmana tässä nyt tulee se, että nämä luokitukset, eli tämä Bethesdan luokitus, niin ne ei anna mitään ohjetta sille, että miten tämä pitäisi numeerisesti koodata tämä kyseinen sanallinen löydös. Ja sitten tästä seuraa se, että näissä laboratorioissa, jotka näitä käyttää, niin siinä on hirveä variaatio siinä, että mikä numeerinen taustakoodisto on nyt sitten tälle kyseiselle sytologiselle löydökselle valittu. Ja mikä aiheuttaa sitten taas meidän päässä ongelmia. Ja sitten yhtenä ongelmana näissä tietysti on se, että jos esimerkkinä tämä kohdunkaulan H-sil, joka on löydös siis sekä kudosnäytteissä että sitten sytologisissa näytteissä, niin jos sille on annetaan siellä taustarekisterissä tismalleen sama sanallinen diagnoosi ja tismalleen sama numerinen määrittely, niin sitten ei aina itse asiassa ilmoituksesta selviä, että onko tässä nyt kyseessä solu vai kudosnäytteestä. No sitten muutama sana vielä joukkotarkastusrekisterissä, eli Suomen syöpärekisterin joukkotarkastusrekisteriin kerätään siis tiedot näistä lakiseutäisistä syöpäseulonnoista rinnasta ja sitten suolistosyövän seulontaohjelmasta, joka sekin on pian maanlaajuinen toivottavasti, tai onkin. Patologian ilmoituksia näistä joukkotarkastuksista tai joukkotarkastusilmoituksista sisältää siis seulontatestitulokset esimerkiksi papaseulannan osalta, nehän on patologian löydöksiä, ja sitten toisaalta nämä jatkotutkimuksen tulokset, eli koepalavastaukset ja kirurgiavastaukset ja kaikki, mitä sinne nyt sitten sieltä voikin löytyä seulonnan jatkotutkimusten tuloksena. Ja tässä on ihan vastaavat haasteet tässä meidän joukkotarkastusrekisterissä kuin syöpärekisterissä, eli olisi iso tarve tämän sisään tulevan tiedon, jota on paljon, niin automaattiselle rakenteelliselle käsittelylle, mutta tämä nykytilanne sisältää valtavan määrän käsin tehtävää tarkastusta ja korjausta, kun toimitessa tiedossa tämä diagnoosin koodi ja nimi ei vastaa toisiaan, tai sitten toisaalta sitten käytetyt diagnoosit ei vastaa nykyluokituksia näiden neoplasioiden osalta. Sitten lisähaasteena tässä joukkotarkastustoiminnassa on se, että syöpärekisterissä on totuttu käsittelemään näitä neoplasioita, jolle ICD tai jolle WHO antaa niin kuin jonkunnäköisiä ohjeita edes siitä, että mikä tämä numerinen koodi tämän neoplasian taustalla tulisi olla. Mutta nämä joukkotarkastuslöydökset sisältää hirveästi tämmöisiä hyvänlaatuisia esimerkiksi reaktiivisia muutoksia, joilla ei ole tarjolla näitä WHO:n ylläpitämiä koodeja. Ja patologian järjestelmissä näiden käytettyjen koodien kirjo on tosi iso. Eli summa summarum tämän kaiken monologin jälkeen syöpärekisterin näkökulmasta on hyvin ilmeinen tarve kansalliselle ja säännöllisesti ja yhtenäisesti päivittävälle patologian diagnoosikoodistolle, joka sisältäisi siis topografian ja morfologian ja sitten myös nämä sytologiset löydökset. Näitä tämmöisen niin kuin yhtenäisen koodiston avulla me saataisiin kattavat ilmoitukset koko maasta. Me saataisiin niin kuin yhtenäisempi ja tarkempi tietosisältö sillä diagnoositasolla, eli me saataisiin meidän tautiluokitus tarkemmaksi helpommin. Ja sitten me saataisiin vielä nopeammin tätä käsiteltyä tätä tietoa meidän talon sisällä ja julkaistua ulospäin. No sitten tästä ICD-3, Esa-Matti ja Paula siitä puhukin jo.
Mutta siis syöpärekisterissä kasvaintautien luokittelu ja tapausten rekisteröinti perustuu siis tähän WHO:n ICD-3 eli International Classification of Diseases for Oncology ja sen kolmas editio niin näihin koodeihin, joka on tämä liilakirja täällä. Uusin koodisto ei ole kirjana, mutta tämä tässä nyt esimerkkinä. Nämä samat morfologia ICD-morfologiakoodit on käytössä myös näistä WHO:n tuumoriluokituksissa, eli näissä patologian raamatuissa, jotka kertoo, että mitä syöpäentiteettejä meillä missäkin elimessä tällä hetkellä oikeastaan on nykytiedon valossa. Ja ICD-3-koodisto on käytössä syöpärekisterinnässä sen takia, että se mahdollistaa kansainvälisen vertailun ja yhteistyön muiden syöpärekisterien kanssa, eli siitä me ei olla luopumassa missään nimessä. Syöpärekisterissä on tästä ICD-3:sta tämmöinen niin kuin meidän hieman muokattu meidän sisäinen versio käytössä, joka löytyy koodistopalvelimelta ja itse asiassa tämän ihan uusin koodisto tästä on nyt juuri päivitystyön alla ja löytyy sieltä toivottavasti hyvin pian. Tästä Paula ja Esa-Matti puhukin, että tähän Suomen CT-patologian koodistoon rakennetaan tämmöinen konversio tästä SNOMED CT-koodistosta ICD-3 näiden kasvaintautien osalta. Ja tähän konversion yhteyteen rakennetaan myös tieto siitä, että mitkä tautientiteetit olisi sitten ilmoitettavia syöpärekisteriin. Ja toiveena tietysti olisi, että tämmöisen yhtenäisen koodiston kautta tämä tieto näistä ilmoitettavista syöpäentiteeteistä saataisiin myös niin kuin yhtenäisemmin ja ajantasaisesti päivittyen näihin patologian tietojärjestelmiin myös rakennettua. Tästä on ollut puhetta, että Suomen syöpärekisteri osallistuu tähän päivitykseen ja ylläpitoon erityisesti tämän ICD-3-konversion osalta. Ja sitten toisaalta tämä konversio antaa myös muille käyttäjille kuin meille mahdollisuuden vertailla tätä SNOMED-CT-koodistoa näiden WHO-tuumoriluokitusten kanssa. Mikko tuli sinne kuvalla mukaan, onko mulla aika lopussa? Kiitos. Hyvin sä tosiaan kerrot tätä sinun tai teidän problematiikkaa liittyen näihin koodistoihin ja sitten tavallaan tämä rekisterin muodostumiseen. Onko nyt lyhyt tai nopea kysymys Annille tässä kohtaa esitystä? Siellä oli keskustelupalstalle oli Suvi Karvinen kysynyt ja Nea Malilla ehti jo siihen vastatakin. Kysyttiin kuinka hyvin levinneisyys toteamiset kyllä saadaan kerättyä. Voitaisiin saada paljon paremmin, kun saataisiin niitä kliinisiä ilmoituksia enemmän. Ja toisaalta sit patologiankin kannalta olisi, että mitä enemmän me saataisiin sitä patologistakin PT ja PN rakenteellisesti meille sisään, niin se tekin saataisiin helpommin ajettua sitten näiden automaattien kautta sisään. Aivan. Tosiaan nämä ovat tosi surkeasti joihinkin syöpätyyppeihin tulee vielä on niin kuin parantamisen varaa ja nämä toteaa sitten, että tilannetta parantisi, jos patologian levinneisyys tulisi rakenteellisena sen teidän syöpärekisterin tietomallin mukaisesti käyttöön. Nyt varmaan nyt työ jatkuu siinä mielessä, että nyt tämä uusi teidän syöpärekisterin ICD-3-koodisto julkaistaan tässä lähiaikoina koodistopalvelimella. Ja sitten varmaan sinne tulee jonkinlaisia päivitystarpeita niin teidän niin sähköisiin lomakkeisiin, mitä myöskin siellä koodistopalvelimella tällä hetkellä niin kun julkaistu nämä patologiailmoitukset ja syöpäilmoitukset ja nämä muut vastaavat. Jos on Anni aikaa vielä osallistua tähän loppukeskusteluun, niin voidaan sitten siellä jatkaa vielä keskustelua. Ja. Joo, mä yritän osallistua. Mä oon tosiaan täällä Patskulla täällä töissä tällä hetkellä, niin parhaani mukaan osallistuja varmaan sitten, jos Nea tai muita meiltä sieltä rekisterissä ainakin on loppukeskustelun aikana, sit jos mä en pysty olemaan enää, mutta pyrin pysymään niin siihen sinne asti mukana. Selvä, kiitos Anni. Annetaan sitten seuraavaksi puheenvuoro Kimmo Porkalle SNOMED-termistön niihin liittyen työvälineiden tietokannan auttaminen. Miten se auttaa harvinaissairauksia tutkijaa ja potilasta? Ole hyvä, Kimmo.
Joo, kiitos Mikko ja kiitos kutsusta tähän tilaisuuteen. On ehkä vähän sama tulokulma kuin tuossa Anni Virtasen esityksessä, että pyrin omalta osaltani motivoimaan tähän SOMED-CT-työhön ja mun tavallaan lähtökohta on siinä, että olen itse kliininen tutkija, kliininen lääkäri ihan tuolla syöpäkeskuksessa HUSissa ja sitä kautta mä tätä asiaa vähän mietin ja nyt mä tuon esille vähän tämmöisen yleisemmän kansainvälisen tietomallin, jonka keskiössä tämä SNOMED-CT on. Se tietomalli on paljon yleisempi, että se on tarkoitettu kliiniseen tutkimukseen, joka yhdistää sitten aika paljon eri tietolähteitä, pääasiassa ihan sairauskertomustietoja ja sitten tietenkin laboratoriopatologiatietoa, nyt myös paljon kaikkea genetiikkaa ja paljon muuta, että se on tämmöinen aika yleinen rakenne, jota pyritään nyt sitten maailmanlaajuisesti sitten implementoimaan. Mä lähden liikkeelle siitä oikeastaan siitä tarpeesta, että mitä tämmöisiä työhön nyt sitten on. Meillähän klinikassa tai medisiinassa ylipäätään, niin kuin tiedätte hyvin, niin paljon tapahtuu nyt syöpätaudeissa. Meillä tulee koko ajan uusia hoitoja, hoitotapoja, mikä tarkoittaa myös sitä, että voidaan hoitaa yhä vanhempia potilaita ja paljon pidempään kuin aiemmin. Ja tämä on päästämättä tarkoittanut sitä, että aika moni aiemmin aika nopeasti kuolemaan johtanut tauti on muuttunut enemmän tämmöiseksi krooniseksi sairaudeksi. Ja taas tärkeä tekijä on se, että nämä usein ei ole parantavia hoitoja. Nämä potilaat säilyy kuitenkin meillä vielä hoidossa ja usein vaatii paljonkin hoitoa, mikä tarkoittaa sitä, että jo nyt nähdään se, että meillä suoritteet esimerkiksi olen hematologian klinikassa syöpätaudella, niin poliklinikalla kukaan on 10% per vuosi. Joka on tietysti aika niin pidemmällä tähtäimellä, ei ole niin kestävää kehitystä tietenkään. Ja tosiaan myös se, että kun me hoidetaan näitä potilaita pidempään, niin näihin liittyy paljon enemmän haasteita, nämä paljon kompleksisimpia potilaita, mikä tarkoittaa myös sitä, että koko ajan näihin menee niin enemmän aikaa, niitä on enemmän niitä potilaita ja ne on vaikeampia hoitaa. Ja myös sit se, että meillä tehdään paljon syöpätaudeissa tämmöistä sairauden profilointia, geneettistä ja muuta profilointia, ja saadaan paljon tietoa, joka sitten auttaa diagnostiikassa ja taudin seurannassa, mutta myös tekee haasteita sen tiedon käsittelyyn. Ja tietenkin kaikki tietää nämä meidän sairauskertomusjärjestelmät, että meillä just ajetaan sisään uutta systeemiä, ja ne on aika kompleksia, aika työaikaa vieviä. Ja tietysti tämä meidän yhteiskunta koko ajan muuttuu ja potilaat on paljon aktiivisempia, niin kuin tuleekin olla, ja osallistuu hoitoon ja myös hoidon seurantaa tuottamalla sitten itse dataa. Ja sitten jollakin tavalla senkin pitäisi ottaa tähän tietomalliin ja analytiikkaa sitten mukaan. Ja ehkä se keskeinen asia tässä just, mikä nyt on jo se, että etenkin mun alalla tehdään paljon tätä geneettistä ja muuta profilointia, niin sitten saatava tietomäärä tällä hetkellä on niin suuri, että sitä ei millään ei pysty käyttämään järkevästi siinä diagnostiikassa hyväksi, että raapastaa ihan pintaa ja tehdään se, mitä vaan äkkiä saadaan irti. Kun lähdetään siitä liikkeelle, että mihin meidän päätökset perustuu, niin tietysti meidän tämä kultainen standardi on nämä randomoidut tutkimukset. Siinä on haasteena, niin kuin kaikki tietää, että se koskee kuitenkin aika pientä osaa meidän populaatiosta, ja silleen aina mietitään, että onko tämä kuinka yleistettävissä. Se, että nämä on kalliita, nämä on hirveän hitaita. Paljon puhutaan tästä toistettavuuskriisistä. Aika usein, etenkin pienissä potilasryhmissä, ne on huonosti toistettavia ne tutkimukset. Ja sitten tietysti tässä on paljon muutenkin haasteita kaiken kaikkiaan. Ja etenkin sitten, kun mennään hyvin pieniin potilaspopulaatioihin, missä Annikin vähän viittasi siihen edellisessä puheessa, että me koko ajan jaetaan näitä potilaita pienempiin ryhmiin, niin se tuo haasteita tietenkin myös lääketutkimukselle, että meillä ei missään tule olemaan semmoisia isoja potilasryhmiä, joissa voidaan sitten tehdä tämmöisiä RCT-tutkimuksia. Rekisterit on tietenkin tärkeitä nyt ja tulevaisuudessa, ne on valmiiksi strukturoitua, tietenkin niissä on samoja ongelmia, että kuinka täydellisiä ne on. Syöpärekisteri on tietysti, voisiko sanoa, vähän omassa luokassaan, se on lain määrämä rekisteri, vaikka sielläkin, niin kuin kuultiin, niin kliinisissä ilmoituksissa on haasteita, joka voin itsekin sanoa, että johtuu aika paljon siitä, niin kuin varmasti tiedättekin, että tämä rekisteröinti tarve niin kuin kaikkiaan lisääntyy koko ajan. Nyt siirryttiin uuteen järjestelmään, jossa apottiin, jossa koko ajan se rakentamiseen, joka on hieno juttu, hirveän paljon enemmän taas aikaa. Et mä en oikein vähän veikkaan, että en usko, että ihan hirveän nopeasti tulee sitten helpottumaan siinä suhteessa. Ja selkeästi
ollaan menossa tähän, että pyritään hyödyntämään enemmän tätä tavallaan sitä raakadataa, mitä me kerätään koko ajan päivittäin täällä sairaalassa. Ja tämän, puhutaan tästä tosielämän tiedosta kaiken kaikkiaan. Siellä on semmoinen valtava tietomassa, joka ei ole millään tavalla strukturoitua useimmiten ja huonosti käytettävissä suoraan. Ja käytännössä se on ollut niin, minäkin olen 30 vuotta tehnyt kliinistä tutkimusta, että se on niin vaikeasti käytettävää ollut, että kyllä se käytännössä on tarkoittanut aina niin kuin sitä uudelleen tallennusta ja niin rekisteröityy johonkin toiseen järjestelmään, että ei se muuten oikein onnistu. Ja tässä on aika paljon tullut uusia haasteita nyt viimeisen vuoden aikana tämän tietosuoja-asetuksen myötä ja siihen pikkuhiljaa saadaan hyviä käytänteitä, mutta etenkin sen potilasrivikohtaisen tiedon yhdistäminen ja siirto pois esimerkiksi meidän sairaalaympäristöstä johonkin toiseen sairaalaan tai tutkimusryhmään, niin on tällä hetkellä kohtalaisen haastavaa. Ja tietenkin tämmöinen tosielämän data on hirveän hyödyllistä, olisi monessakin tavassa tutkimukseen, laatutyöhön ja osin myös ihan lääketutkimukseen kaiken kaikkiaan, mutta edelleenkin, että tämä saatavuus tästä on hyvin huonoa, etenkin niin kuin hyvälaatuisen tosielämän datan saatavuus on huonoa, just tämän, että se ei ole niin kuin rakenteellista, se ei ole missään tämmöisessä kansainvälisessä tietomallissa mukana. Tietysti täytyy ensin rakenteellistaa, että saadaan edes tämmöisen näin, ja sitten se on aika huonosti niin kuin linkattu, tai ei ollenkaan linkattu sitten tämmöisiin muihin lähteisiin tekniikasta ja muun tyyppisestä datasta. Ja josta me siirrytään niin kuin nyt muuallakin, niin koko ajan mennään enemmän tämmöiseen automatisaatioon ja koneelliseen näiden tietojen käsittelyyn, ja se on vaan ihan pakko, että millään muulla tästä ei missään tapauksessa ei selvitä, että tätä tarvitaan koko ajan enemmän, ja me ollaan aika paljon jäljessä siinä vielä, mutta tämähän on tämmöinen informaatiotekninen ongelma, että tämä on varmasti ratkaistavissa, mutta tähän täytyy panostaa, ja tietysti täytyy vähän odottaa, että menetelmät kehittyy. Esimerkkejä siitä, että kuinka hyödyllistä ja aika mielenkiintoistakin tämä sillä tavalla voi olla, että se on niin kuin mun mielestä ihan mahdoton potentiaali tässä kuitenkin tässä sairaaladatassa. Tässä on pari esimerkkiä mun omalta alalta, jo tässä on pari vuoden takaa, mutta tämmöisestä, jossa niin kuin pyrittiin, meidän ehkä yleisin tämmöinen tauti on tämmöinen akuutti myeloinen leukemia AML, jota mä oon aina potilaalle sanonut, että se on semmoinen tauti, joka syntyy, primäärimutaatiot syntyy vain muutama viikko sitten, koska se on niin hirveän nopeasti etenevä ja aggressiivinen tauti, että ei ole sillä tavalla periytyvä tai pitkä tausta. Mutta se ei varmastikaan pidä paikkaansa, että tässä oli kaksi työtä, joissa osoitettiin, että muutamalla tämmöisellä altistemutaatiolla yhdistettynä sitten tämmöiseen isoon, tämmöinen Israelin tämmöinen populaatiopohjainen tietokanta, tämmöinen Cladit-labratietokanta, johon kaikkien potilaiden tiedot tulee, kun yhdistettiin ne kaksi tämmöistä, tai muutamia tämmöisiä tunnettuja syövälle altistavia geenimuutoksia tämmöiseen tosielämän dataa tässä tapauksessa hyvin yksinkertainen verenkuvaindeksi, niin pystyttiin hyvinkin suurella tarkkuudella ennustaa jo 10 vuotta aiemmin se potilasryhmä, joka tulee sairastumaan tähän harvinaiseen syöpätautiin. Ja vain esimerkki siitä, että se on aika paljon tämmöistä poveria tässä datassa kuitenkin, että voidaan paljon hyödyntää monen tyyppiseen analytiikkaan. Ja HUS on tähän lähtenyt mukaan myös tosi hienosti silleen, että on kehitetty näitä analyysijärjestelmiä ja nimenomaan, että pyritään tuotteistamaan tätä näiden tietoaltaiden kautta sitten, että koska se on minunkin mielestä ehkä paras tapa saada nopeasti näitä asioita eteenpäin ja tulla saamaan sitten niitä sovelluksia sitten potilastyöhön. Ja mä olen itse vetämässä semmoista yhtä osiota tästä, minun tämän niminen projekti, tämmöinen kuin eCare for Me, joka on Business Finlandin rahoittama projekti kaiken kaikkiaan. Meillä on kolme tämmöistä blokkia, tässä on nämä päätutkijat niissä blokeissa, joissa tavallaan tässä Mikko Seppäsen vetämässä blogissa pyritään tämmöiseen varhaiseen harvinaistautiin diagnostiikkaan. Nämä on kaikki tämmöisiä datalähtöisiä projekteja. Ja mä kerron kohta tästä mun projektista tässä vähän enemmän, ja sitten taas Virpi Rauta keskittyy tämän kotihoidon, kun me koko ajan mennään siihen, että enemmän hoidetaan kotona, niin pyritään siihen kehittämään myös sitten tämmöisiä uusia tehokkaampia prosesseja. Ja tosiaan tässä mun projektissa, joka on siis tämmöinen syöpäprojekti, mallitautena tässä on akuutti leukemia, niin siinä pyritään sitten jo niin kuin alkuvaiheen, kun meillä tulee uusi potilas, niin pyritään hyödyntämään tämmöistä aika laajaa syöpätautien fenotyyppausta, profilointia, eri menetelmin kaiken kaikkiaan. Meillä on tällä hetkellä tehdään koko genomisekvensointia ja tämmöistä transkriptomisekvensointia.
Ja tämä sitten laaditaan samaan tietomalliin, tämä koko tämä tieto, sekä kliiniset tiedot että nämä tämmöiset fenotyyppitiedot. Ja sitten tosiaan tässä on aika paljon tätä mallintamista, mitä nyt tällä hetkellä tehdään. Ja tarkoitus tehdä tämmöinen ihan kliininen sovellus, joka sitten tuottaa automaattisesti ehdotuksen siitä, mikä se on se tarkka diagnoosi. Ja sitten erottaa myös hoitoa ja sit pyrkii myös mätsäämään näitä potilaita sit meneillä oleviin kliinisiin tutkimuksiin. Ja tämä on tavoite, että pyritään hyvin nopeasti saamaan niin kuin tämmöisen ICD-10-pohjaisen tavallaan se diagnostiikka, mitä me tehdään tänä päivänäkin jo ihan sanotaan yhden kahden päivän sisällä kaiken kaikkiaan käyttäen näitä tietolähteitä, kaiken kaikkiaan kliinisiä labratietolähteitä. Ja saadaan nopeasti sitten, päästään siihen liikkeelle, saadaan myös hoitoehdotukset sitten siihen, mutta tietenkin tavoite jatkossa on siihen, että koko ajan mennään enemmän ja enemmän pienempiin ryhmiin, että me saataisiin myös nämä pienet ryhmät nopeasti esille ja tavallaan luomaan niin kuin ihan uutta diagnostiikkaa ja tekemään tämä vielä enemmän, vielä nopeamman kuin aiemmin. Ja me on tämä periaatteessa pyörinyt jo toista vuotta kaiken kaikkiaan edennyt kohtalaisen hyvin, meillä on kaksi isoa datasettia ja tuolla tietoaltaassa olemassa jo kaiken kaikkiaan tämmöisiä, joilla me pyritään niin tekemään opettamaan tätä järjestelmää ja sitten meillä on validaatio ja aineiston keruu vielä menossa ja sitten meillä on tämmöinen rekisteritietokanta vielä siellä sitten, jos on niin kaikki, että tämä tavallaan perustuu GDPR, että mikä on se tavallaan potilastietojen käytön oikeutus. Näitähän me nyt syvemmälle, kun se ei ole tässä niin olennaista. Mutta olennaista on kyllä tosiaan nämä tietoaltaat, jotka on minusta tosi hieno järjestelmä kaiken kaikkiaan, että koska liittyy just siitä, että se on ihan raaka data, että se ei ole riippumainen mistään toimittajasta, joka meillä se ongelmatiikka nimenomaan tietysti sairaalaympäristössä on, kun meillä on kymmeniä erilaisia järjestelmätoimittajia, mutta kuitenkin näistä toimittajien tuottamasta tiedosta se on ollut kaikki tämmöisenä raaka datana yhteen paikkaan tänne tietovaltaaseen, jossa sitä voidaan sitten strukturoida ja järjestää ja todellakin saada ensimmäisen kerran tehokkaasti tutkijoiden käyttöön ja laatutyön käyttöön myöskin. Ja siinä on tietysti se idea siinä, että on myös tietoturvallinen paikka tätä tietoa analysoida kaiken kaikkiaan. Ja sitten tässä on pyrkisi, että tämä olisi niin kuin myös hyvin vastaisi tähän toistettavaan tutkimuksen tavoitteeseen kaiken kaikkiaan. Nimenomaan tullaan versioimaan tätä aika vahvasti ja niin poispäin. Tässäkin on keskeinen asia, että päästään tähän yhteiseen tietomalliin. Ja siihen me on nyt itse valittu tämmöinen OMOP-tietomalli, tämmöisen Odyssey-yhteisön ylläpitämä tietomalli, josta mä kerron nyt seuraavaksi muutaman sanan. Eli tämä OMOP-tietomalli on tämmöinen kansainvälinen organisaatio, joka on tämmöinen siis ihan ei-kaupallinen, sitä ylläpitäjä, kesken ylläpitäjä on Kolumbian yliopisto New Yorkissa, mutta se on ihan maailmanlaajuinen standardia. Tällä hetkellä noin 1 miljardi potilasta on tässä samassa tietomallissa, että se on noin 10% kaikista sairaala potilaista on tässä mallissa, että on aika iso yhteisö ja selvästi kaikkien muutenkin tietomalleja olemassa sairauskertomustietojen mallintamiseen, mutta on selvästi kyllä niin kuin yleisin ja eniten käytetty. Ehkä tärkein asia myös se, että on niin kuin enemmän tutkimusorientoitunut, kun aika monet muut tietomallit on sitten enemmän ehkä tämmöiseen niin kuin sairaalahallintoon liittyviä tietomalleja. Tämä on tosiaankin avoimen lähdekoodin kaikkiaan ja hyvin aktiivinen tämä sekä kehittäjä- ja tutkimusyhteisö. Ja tässä on paljon valmiita integraatioita jo olemassa kaiken kaikkiaan. Ehkä tärkeää myös se, että se on myös paljon analytiikkaa jo sitten valmiina. Ja tämä myös kattaa kaiken tyyppinen data, että sekä kliiniset että tutkimus, että tosiaan paljon kaikkia muita, että on tarkoitus olla hyvin geneerinen tai onkin hyvin geneerinen malli. Ja tosiaan paljon keskuksia Amerikassa oikeastaan ympäri maailmaa on tässä osallistuu tämän mallin kehitykseen ja sitten implementaatioon. Ja mä oikeastaan vähän hyppään tämän nyt oikeastaan vähän yli jo. Mutta tämä on tämä keskeinen asia tässä kaiken kaikkiaan verrattuna esimerkiksi aika moneen muuhun, niin tässä niin kuin pyritään standardoimaan 3 asiaa. Että standardoidaan ihan se tietokantarakenne myöskin, että se lähtee siitä, että meillä on hyvin standardoidut taulut ja kaikki muut, että se on kaikki ihan samanlainen, koska muuten se analytiikka ei voi toimia yleisellä tasolla, jos tämä keskeinen rakennekaan ei ole standardoitu. Ja sitten tosiaan ne sanastot kaikki on standardeja, siinä palaan tähän kohta, mutta myös näiden jälkeen niin tähdätään myös siihen, tämä on ihan oma spesifiä, että myös tämä analytiikka on standardoitua.
Ja tietenkin tämmöisessä monimuuttujen mallintamisessa ja tämmöisessä prediktiivisessä työssä ja jotenkin koneoppimiseen perustuvissa malleissa, niin se on aikamoinen viidakko tällä hetkellä, että meillä ei oikein olemassa. Jotenkin kun ajatellaan semmoisia asioita, että meidän täytyy käyttää sitä tietoa kliinisessä päätöksenteossa ja viranomaisessa päätöksenteossa, vaikka ajatellaan vaikka lääkkeiden hyväksymistä, niin siinä täytyy myös tämä analytiikka jollakin tavalla standardoida. Tämä yhteisö on aika paljon tehnyt sitä työtä, että nimenomaan tämän mallin pohjalla tehty analytiikkatyö olisi mahdollisimman toistettavaa ja standardia. En tähänkään myöskään sen kummemmin läpi, että on tämmöinen niin kuin yksilökeskeinen tietomalli kaiken kaikkiaan. Tässä on nämä yleisimmät taudut, mitä tämä niin koskee, ja Snowdenin tapaan, niin tämä on tämmöinen SQL. Tietokanta kaiken kaikkiaan, mutta en nyt mene tähän rakenteeseen sen tarkemmin tässä. Mutta keskeinen asia on myös tässäkin on nämä käsitteet, nämä konseptit kaiken kaikkiaan. Kaikki tietotallentaa tämmöisenä konsepteina, joista sitten aika paljon sitten ne perustuu näihin sanastoihin tai täysin perustuu sanastoihin, mitä tässä käytetään. Niin se on aika tarkkaan ja hyvinkin puhutaan granulaarisesta, että hyvin niin pikkutarkasti tullaan koodaamaan kaikki tai kohdataan kaikki. Ja tosiaan näitä sanastoja tässä OMOPissa on yli 100 kaiken kaikkiaan, mutta ylivoimaisesti kaikkein tärkein sanasto tässä on tämä SNOMED CT-sanasto. Ja sitten tämä OMOP niin kuin määrittelee, että mitkä konseptit niin kuin mapataan minkäkin sanaston mukaan. Mutta tämä SNOMED on selvästi kaikkein suurin ja tosiaan siinä sillä tavalla keskiössä. Ja sitten lääke ja tämmöisen RX-normin sanaston mukaan siinä on semmoinen eurooppalainen ekstensio, jota käytetään myöskin, ja myös semmoinen HEM-ONC-ekstensio, joka soveltuu nyt sitten syöpätauteihin. Meillä käytetään vähän erityyppisiä tämmöisiä yhdistelmälääkityksiä, kuureja, vähän eri tavalla kuin monella muulla alalla. Pääosa mittaustuloksista on täällä LOINKissa, mitä Suomessakin on jo tehty jonkin verran myös Snomedissa, ja ne on tosiaan määritelty tässä tietomallissa, että mikä menee minkäkin sanaston mukaisesti sitten tähän tietomalliin. Ja tietenkin tässä on mukana kaikki nämä yleisimmät diagnostiikkaluokittelut. ICD-3-työ on hyvinkin syvällä siinä sitten kaiken kaikkiaan menee sen SNOMEDin kautta. Ja tosiaan nämä on kaikki tämmöisiä ilmaisia avoimen lähtökoodin ohjelmia. Tämä sanastoselain on tämmöinen Athena-niminen selain, jos haluatte, siinä on myös koko SNOMED-sanasto, mutta siinä on kaikki ne 100 eri sanastoa, ne on kaikki pantu tähän yhteen, jossa sitten pystyy, jos haetaan vaikka rakkosyöpää, niin näkee, mikä siinä on se standardikonsepti sitten kaiken kaikkiaan. Ja sitten siis standardikonseptista pystyy aika paljon sitten saamaan lisätietoa muun muassa siitä hierarkiasta ihan semmoisen graafisen kuvan myöskin. Ja sitten kun tosiaan puhunkin siitä, että tämä analytiikka standardoidaan, että tässä tietysti tämä perustuu aika paljon ihan tilasto-ohjelmiin ja R-malleihin ja ynnä muuta, mutta heillä on myös kehittänyt tämmöinen niin kuin graafinen käyttö sellainen, tai tämmöinen käyttöliittymä siihen tietokantaan, joka minun mielestä ainakin niin kuin ihan tavalliselle tutkijoille niin kuin minä, niin on tosi tärkeää, että sä pystyt selaamaan hyvin ohjelman kautta pelkkää sitä dataa, mutta myös tekemään aika pitkällekin menevään analytiikkaan ihan suoraan, koska sen tietokanta on standardoitu, niin tämä sama analyysiohjelma toimii kaikissa niissä 10% tai miljardissa potilaskeississä, jotka tämän samassa tietomallissa jo on. Ja tämä on itse asiassa aika näppärä työkalu kaiken kaikkiaan. Me ollaan kahdessa tämmöisessä eurooppalaisessa kohtalaisen iso hankkeessa. Nämä on näitä IMI-2-hankkeita, tämmöisiä PPP-hankkeita. Toinen on tämmöinen Harmoni-hanke, joka on tämmöinen lääketeollisuuden ja tutkimusryhmien, nimenomaan lääketutkimusta tekevien ryhmien yhteenliittymä. Ja niin kerää sitten tietoa näistä niin rekisterityyppisesti yhteen tiettyyn paikkaan. Kaiken kaikkiaan, ja se tietomalli tässäkin on se OMOP, ja sitten tämmöinen toinen IMI-2-projekti on tämmöinen EDEN-projekti, joka nimenomaan sitten enemmän tuottaa rahoitusta ja koulutusta, nimenomaan niin kuin tämmöisen PK-yritysten koulutusta tämän tietomallin implementaatioon, nimenomaan niin kuin sairaalaympäristöissä, ja meilläkin on muun muassa Tampere on saanut tähän rahoitusta tämän toteuttamiseen, ja meillä on Suomessa nyt 2 firmaa, jotka on myös saanut tämän EDEN sertifikaatio. Ja yksi perusidea tästä data-analyysissä on se, että mä sanoin tuossa alussa, että koko ajan tulee niin kuin haastavammaksi se, että me voidaan niin kuin potilasrivikohtaista, niin kuin ihan potilaskohtaista dataa voidaan niin kuin toisen
keskuksen tai saatikasta ulkomaisten keskusten kanssa, mitä nyt tietysti aina on tehty, että puulataan kaikki yhteen niin kuin potilasrivikohtaisesti. Ja tässä se idea on se, että silloin kun me implementoidaan nyt vaikka Helsinki ja Kööpenhamina tai vaikka Amsterdam tai Philadelphia, jos ne on ihan saman tietomallin piirissä täällä näin, niin itse asiassa silloin tätä potilasrivikohtaisesta dataa ei tarvitse siirtää minnekään, että ainoastaan se analyysikoodi tuodaan tänne ihan palomuurin sisään, vaikka sairaalaympäristöön, se ajetaan siellä ja pelkästään aggregaattidata sitten siirretään pois sieltä, jolloin on myös kehitetty hyvin paljon uutta teknologiaa, jolla myös se pystyy tätä ihan potilasprediktiotyyppistä analytiikkaa tekemään tällä tavalla. Ja itse ainakin uskon, että tämä on varmaan hyvin paljon se tulevaisuus, mihin me ollaan kyllä menossa ihan just näistä tietosuojasyistä. Ja tämä on myös hyvin tehokas tapa tätä asiaa hoitaa ja paljon todella näppärästi toimii. Niitä on paljon julkaisuja nyt olemassa joka ajan kaikkiaan, mutta tässä on pari esimerkkiä. Tässä on hyvinkin tuore julkaisu, kaikkein suurin tällä hetkellä tämmöinen COVID-19-työ, joka just julkaistiin tässä Nature Communications-lehdessä, joka perustuu tähän federoituun malliin, federoituun analyysitapaan, josta mä kerroin, ja tässä tietomallina on tämä OMOV myöskin. Ja tässä on meidän kaikkein yleisin tauti, ihmisillä on hypertensio, ja tässä on suurin työ, mitä hypertension primäärijohdosta on tehty, joka viime syksynä julkaistiin Lancet-lehdessä samalla tavalla federoidusti sitten tässä tietomallissa, joka aika paljon muutti sitten käsitystä siitä, että mikä se primäärihoito sitten pitäisi ehkä olla. Yksi semmoinen aika tärkeä sovellus mun mielestä on se, että aika paljon just puhutaan tästä diagnostiikasta nyt, että me ollaan aika ongelmissa sen etenkin syöpädiagnoosien kanssa, kun mennään niin pieniin ryhmiin ja miten ne oikein sitten saadaan käsiteltyä ja mikä itse asiassa on oikeastaan diagnoosi. Me tiedetään vielä sitten, että meidän järjestelmissä meillä on monta diagnoosia per potilas, me ei oikein tiedetä usein, mikä on se primääridiagnoosi. Ja aika usein on laskettu, että varmaan 10% niistä diagnoosista on joko vääriä tai sitten se puuttuu ihan kokonaan. Itsekin huomaa sen mekeä päivittäin, kun potilaalta seuraa, että joka tuntuu aika ihmeelliseltä, mutta kyllä se vaan näin on, että me ollaan kaikki ihmisiä ollaan. Ja yksi semmoinen tapa tätä niin kuin vähän helpottaa on se, että tavallaan niin kuin ei käytäkään vaikka ICD-10-koodeja oikeastaan ollenkaan, tai ne ainakin pyritään validoimaan sitten tämmöisen digitaalisen fenotyyppauksen avulla, eli haetaan niitä keskeisiä parametreita sitten tietomassasta, että mitkä definioi sen tietyn taudin. Eli esimerkiksi jotkut tietyt mutaatiot, jotkut tietyt patologian lausunnot, SNOMED-luokitus, yhdistettynä johonkin muihin tiettyihin vaikka labra-arvoihin tai muuta. Tämä on tämmöinen hyvin kasvava, hyvin nopeasti etenemä ala, että tässä on niin kuin paljon työtä tehdä just tällä hetkellä. Ja tämä nimenomaan koskee just tämmöisiä harvinaisia sairauksia, ei pelkästään syöpätauteja, mutta tietysti paljon muuta, kun pyritään siihen hyvin varhaiseen diagnostiikkaan ja sitten validoimaan, että me oikeasti puhutaan, niin kuin kaikki puhutaan samoista asioista. Silloin, jos me ollaan samassa tietomallissa, niin nämä algoritmit, mitkä määrittelee nämä taudit, niin nämä on saman tien jaettavissa joka paikassa ja voidaan heti validoida, että tosiaan tämä meidän algoritmi määrittelee tämän saman potilasryhmän. Ja tietenkin se avaa ihan uusia tapoja sitten myös tälle tutkimustyölle. Ja tietenkin tässä on semmoisia, että ajattelen sitä, että kun aika monta kertaa ihan tosielämässä ne potilaat on niin kuin tietotyyppisiä, mutta ne usein ei mene oikein mihinkään, hirveän hyvin oikein mihinkään laariin. Ja tämä mahdollistaa myös sit sen, että voidaan hakea sieltä tietomassasta just sen tyyppinen potilas, joka sulla on nyt edessä tässä näin, ja sitten katsoa, mitä tälle potilaalle sitten kaiken kaikkiaan kävi. Ja me ollaan koko ajan menossa tietenkin tähän yksilöllistettyyn lääkehoitoon, ja sehän on juuri tätä, että jokainen potilas on vähän omanlaisensa diagnoosi, ja joka tosiaankin perustuu tämmöiseen niin kuin fenomiikkaan, joka just tarkoittaa tätä, että me haetaan näitä erityyppisiä fenotyyppitietoja siitä datamassasta, ja sitten ehkä aika tarkkaan niin kuin tämmöiseen geneettiseen määrittelyyn siitä sairaudesta. No vielä tästä Odyssey-yhteisöstä tosiaan, että se on hyvin, hyvin aktiivi yhteisö kaiken kaikkiaan, niin on just semmoinen vuosikokous parakaa menossa virtuaalisena siellä. Vielä siihen ehtii ehkä muutamaksi tunniksi mukaan kaiken kaikkiaan. Hyvä tietolähde on tämmöinen nyt alkuvuodesta julkaistu tämmöinen Book of Odyssey, joka on vapaasti luettavissa netissä ja myös tilattavissa sitten ihan tämmöisenä hardcopina myöskin, ja jos sitä haluaa paremmin siihen tutustua. Ja tosiaan meillä HUSissa on tämmöinen pieni omappitiimi nyt tässä pyörinyt jonkin aikaa, mutta tässä me nyt tällä hetkellä pyöritään tämän syöpädatan lähinnä hematologisten syöpien ympärillä, ja se pyritään nyt ensin niin kuin standardoimaan tähän samaan tietomalliin.
Meillä on useampi firmasta tekemässä, se etenee kyllä tosi hyvin, saadaan aika pitkälle jo tämän vuoden lopussa siinä, niin me tosiaan keskeinen rahoittaja on Business Finland tässä näin, ja ehkä tämä nyt ei ole niin hirveän nyt olennainen juttu tässä, ehkä mä hyppätän yli kokonaan. Ja tässä nyt näette vähän tätä aikataulua, että tosiaan, että nyt kevääseen mennessä pyritään saamaan käytännössä tämä jo ja valmiiksi. Muun muassa tässä nyt tästä kuupatista puhutaan, niin me on hyvin paljon itse jo rakenteellistettu tätä meidän kuupatia koskien näitä meidän diagnoosia kaiken kaikkiaan, että siellä on tosiaan aika paljon vielä. Jos ne kaikki olisi hyvin siinä Snomet CT:ssä, niin meidän tarvitsisi tehdä paljon vähemmän työtä, että, mutta tällä hetkellä se ei ihan niin ole. Ja niin vielä viimeinen projekti tai diamo tässä koskee tämmöistä kansallista harmonisaatioprojektia, jossa nyt on lähtenyt mukaan käytännössä kaikki yliopistosairaaloiden nimenomaan näitä tietoaltaat näissä. Ja tässä on Tarja Laitinen, Taustin tutkimusjohtaja, ollut tämä täysin keskeinen henkilö tässä ja primusmoottori tässä asiassa. Ja tässä nyt pyritään siihen, että pyritään tekemään näitä yhteisiä tapoja tätä harmonisaatiota tehdä kaiken kaikkiaan ja niitä käytänteistä ja pyritään jakamaan sitä työtä ja koodia ja tietoa kaiken kaikkiaan. Tämä on valtava projekti tietenkin, mutta niin hyvin se on pikkuhiljaa lähtemässä käyntiin ja tässä on tehty semmoinen aika iso akatemian hakemus ja muuta, että tässä on ihan hyvä momentumi mun mielestä nyt tällä hetkellä. Ja tässä niin varmaan tästä tuli aika selkeä, niin tietenkin, että meilläkin paljon pyydetään syöpätautien ympärille, niin kyllähän tämä patologialausunnot on tietenkin päivänselvää, että se on ihan täysin keskiössä tässä näin. Ja mitä paremmin ne on strukturoitu ja nimenomaan kansainväliseen tietomalliin, etenkin Snomet CT, niin se on tietysti helpottaa tätäkin projektia ihan valtavasti. Ja tietysti esimerkiksi THL:ssä tehdään paljon nyt tätä myös tätä samaa mappaustyötä tässä myös yhteisrekisteriprojektissa ja tästä on uskoisin, että se on aivan mahtava tilaisuus nyt siihen, että meillä voisi olla jopa tämmöinen koko Suomen kattava tämmöinen samassa tietomallissa oleva tietokanta, joka kattaa sekä tämmöisen real world datan, mikä me saadaan, ja sitten tämmöisen ihan laatuisen rekisteridatan, joka me Suomessa ollaan ihan edelläkävijöitä. Mutta siinä on pikkasen vielä matkaa, mutta että aika paljon tässä on uusia mahdollisuuksia, ja kyllä mä itse olen aika positiivinen, että niin sanotaan, että 10 vuoden päästä ollaan jo ihan eri tilanteessa ja Suomessa voitaisiin olla niin kuin ihan maailman kärkimaata tässä asiassa. No, tässä oli nämä, mitä mä ajattelin kertoa ja mielelläni vastaan kysymyksiin. Kiitoksia. Kiitos Kimmo. Todella mielenkiintoinen esitys. Tuleeko teille nyt heti Kimmolle suoraan kysymyksiä? Jonkin verran on siellä keskustelupalstalla on käyty keskustelua. Ehkä. Joo, Paula, ole hyvä. Olkujalla. Joo, kiitoksia siis sekä Annille että Kimmolle erinomaisista esityksistä nimenomaan tässä tähän toisiokäyttöajatukseen liittyen. Eli kyllä me ollaan tämä on hyvin vaatimaton alku, että meidän diagnoosirivi tulee Snomed CT-koodatuksi. Että tämä herättää tosiaan sen niin kuin tarpeen, mitä meidän täytyy nyt jo tämänkin projektin aikana miettiä, että mitkä on sitten ne seuraavat askeleet, että millä lailla, että miten paljon asioita me kerätään sinne diagnoosiriville ja miten sitten tämä taulukko ja muun strukturoitu data, niin missä niin kuin tahdissa se sitten myös tuonne Snomed CT:lle koodataan. Joo. Kiitos Paula. Onko muita kysymyksiä tai kommentteja? Esitteli tuota OMOP-mallia omassa esityksessäsi ja mä mietin sitä, että kerrot, että se on tämmöisen niin tutkimusorientoitunut, niin voisiko sitä myöskin hyödyntää ihan tämmöisessä kliinisessä kirjaamisesta, vaan kun me kantapalveluiden puolella aina painotamme sitä kertakirjaamisen periaatetta, että kirjataan heti siinä kliinisessä tilanteessa tavallaan se tieto, mikä tarvitaan sillä vaikka toisiokäytössä tutkimuksessa. Joo, se oli hyvä kysymys kaiken kaikkiaan. Tosiaan se ihan keskeinen ajatus koko tässä OMOPissa on, että ei vaadi käytännössä mitään toista kirjaamista ollenkaan, vaan tässä tulee
tässä pyörii semmoinen ETL-koodi pyörii siellä taustalla, että se joka ajetaan kerran päivässä, että se automaattisesti konvertoi niistä tiedoista, mitkä on mäpätty niin sairauskertomusjärjestelmistä ja muista, koska sehän ei niin kuin vaan toimi se kaksoiskirjaaminen, että se on ensinnäkin epäluotettavaa, se vie liian paljon resursseja. Et kyllä se tietysti haave on, että olisi tulisi myös työkaluksi sitten jatkossa myös ihan kliiniseen työhön. Sitten mainitsit ne harvinaiset sairaudet, niin tosiaan myöskin teille tiedoksi, että tämä IHSEO-yhdistys on tehnyt jo tällaisen, mikä on EU-tasolla tämä ORFA harvinaissairauksien koodisto, mikä on myöskin koodistopalvelimella julkaistu, niin siinä on tulossa SNOMED-CT-linkitykset näiden ORFAn ja sitten tämän SNOMEDin väliin. Todeksi varmaan se julkaistaan ensi vuonna, että tuolla Esa-Matin esityksestä tullut MLDS-palveliin, niin siellä se on tämmöisiä niin kuin kommentointiversiona nähtävissä nämä linkitykset tänne ORFA-harvinaissairauksiin. Mä katson tuolta noita keskustelua. Oliko teillä nyt Kimmolle vielä kysymyksiä? Meillä on ihan hyvin aikaa tähän varattu vielä reilu puoli tuntia. Paula, ole hyvä. Niin, no mä ehkä vielä tätä ihan arkielämää, että miten, että mehän ollaan nyt, meillä on patologia ollut niin kuin intressissä, mutta miten sä näet, että kun mun ymmärtääkseni hematologia ei yhtenäisesti käytä ylipäätään semmoista diagnoosiriviä, vaan se, niin kuin ne tiedot tulee jotenkin eri kautta, että olisiko hyötyä, että hematologialla olisi tämä diagnoosirivi SNOMED-CT:llä käytössä ihan siellä niin kuin raakadatassa? Joo, kyllä se varmaan olisi se. Tosiaan meillä vähän haaste on se, että se niin nopeasti tahdista nämä menee niin koko ajan pienempiin ja pienempiin murusiin. Joo. Tällä hetkellä mä itse hoidan paljon niitä AML-potilaita, niin tällä hetkellä meidän jaottelu on pelkästään vähän toista sataa luokkaa siinä nyt jo. Että se on jotenkin se on pieni haaste kyllä, mutta ehdottomasti, ja se on niin kuin yksi ajatus tietysti koko tämän OMAP-työn takana on myös se, että me saadaan ne diagnoosit kuitenkin jollakin tavalla standardoituja, että siitä olisi tutkijalle hyötyä ja myös rekisteröinnissä sitten hyötyä. Joo. Että ajattelen, että ainakin ne, niin kuin tavallaan, että SNOMED-CT:ssäkin kuitenkin on valikoimaa jo, että, on, että ainakin jo. Olemassa olevat. Että, joo, kyllä. Ja se on ehdottomasti tarkoitus. Ehdottomasti on tarkoituskin just se, että ne tulisi. Kiitos. Oliko vielä kysymyksiä? Ellei, niin mennään varmaankin tähän yleiseen keskusteluun ja poimin sieltä, kiitos Kimmo, poimin sieltä Kari Heinosen tuon aikaisempaan esityksiin liittyen. Täällä on tullut kysymys, että onko hänen kommentti pohjautuu siihen perjantain 2.10. webinaari, että onko varsinkin dataa editoitaessa ja koodistopalvelua ajatellen eksplisiittisesti huomioitu SNOMED-CT SCT-ID:n tietotyypin pituus, joka ylittää Excelin lukuarvojen maksimitarkkojen numeroiden määrä, jonka ylittymistä Excel ei siis anna virheilmoitusta. Ja koodistopalvelussa attribuutin tietotyyppi on kuitenkin merkkijono, mutta maksimipituudesta lukuna ajateltuna ei ole varoitettu. Haluatko tähän, mä toinen laitoin kyllä hän jo vastauksen tavallaan, että nythän tavallaan tämä IHSEO-yhdistys on määritellyt tämän SCT-ID:n pituuden, että se on se 18 merkkiä maksimissaan ja se on aika lailla ollut riittävä, mutta Esa-Matti varmaan haluaa kommentoida. Ole hyvä Esa-Matti, laita. Joo. Täytyy aivastaa mute päällä. niin joo, mutta toi on tavallaan sen ongelma, kun se tunnus näyttää numerolta, mutta kun se käsittelee stringeinä, niin se ei ole mikään ongelma. Se on se niin kuin yksinkertainen ratkaisu, että sillä numeroa, että se on numeroita, niin mun nähdäkseni niin sillä ei ole niin kuin, mitään merkitystä. Merkkijonoina, niin ei pituus tule esteeksi. Aivan. Ja tosiaan toi
disorder-kysymys, mikä NEA esitti aikaisemmin, se käsiteltiin tämän topo- ja morfon avulla saatavuus, se käytiin läpi. Ja sitten Kari vielä kysyy, että onhan nyt niin, että pystyivät X on yhtä kuin Y-sarakkeet ja termiteksti ovat vain esityksen havainnollistamista varten tietokantakyselyn luotua sisältöä, eivätkä nome tietokannan fyysistä oikeaa sisältöä. No tässä on Esa-Matti, niin joo, se on juuri näin, että se on vain esitystapa. Eikä tällainen koodistopalvelu varten joudutaan litistämään tämä relaatiorakenne ja sitten taas se käyttöjärjestelmä sitten rakentaa sen hyödynnettävässä olevan realitiorakenteesta takaisin oman järjestelmänsä. Ainakin nyt tällä hetkellä, kun se on koodistopalvelimella julkaisu, mutta kun se tulee sinne MLDS-palvelimelle, niin sitten tavallaan sitä ongelmaa ei pitäisi olla. Ja sitten Annin esityksen aikana tämä levinneys, se käytiin läpi. Ja sitten mä lisäsin sinne tämän MLDS-palvelimen verkkosivuosoitteen, mistä löytyy se SNOMEDin julkaisema termistö ja ne referenssijoukot. Ja sitten täällä vielä kysytään, että miksi eri laboratorioiden toisistaan poikkeavia, mutta toimia kohtaisesti systemaattisia eroja ei huomioida mäppäämällä yhteiseen koodistoon. Labran kautta toimijan tunnistekoodiparia. Ja jos vanhastaan kerran ei ole yhtä kattavaa menettelyä olemassa, niin eikö ilmoituksessa ole mukaan sen laatijan tietoa? Kas osaisi vastata tähän kysymykseen. Löytyykö syöpärekisterin puolelta vastausta? No, sen verran vastausta, että ei toi ilmoittaja aina ole ihan helposti löydettävissä. Meillähän on se OIDI-koodi, mitä me toivotaan. Se voi olla HUS-alue laajasti tai sitten siellä on topikoodeja erilaisilla lisukkeilla. Se vähän vaatii käsityötä sen kaivaminen sieltä, että se ei mitenkään automatiikki käy ja tuo, että miten, mikä niin kuin koodiston ylläpitäjä on ollut. Siitä meillä ei kyllä ole käsitystä. Mä en tiedä, onko siitä ihan laboratorioillakaan käsitystä. Että tuo kuulostaa ihan järkevältä, mutta käytännössä se ei ole vielä ehkä ihan toimiva. Haluatko muut kommentoida tähän? Esa-Matilla, onko vielä käsi pystyssä? Onko vanha käsi? Vanha käsi. Sitten Päivi Elo kysyy, että onko patologeille esitetty vaatimus, että tietojärjestelmiin tulisi lisätä levinneisyys, luokittelu ja graduskentät rakenteellisina tietoina? Joo, ja. Päivi täällä. Eli lähinnä siitä, että kaiken kaikkiaan koko SNOMED CT:n käyttöönotto ja nämä, mitä rakenteellisena pitää tiedot saada, että olisiko hyvä saada nämä esimerkiksi IAP:ssä tuotua ihan meidän patologeille, jotka tunnetusti vastaa ainakin elin- ja diagnoosirekistereistä tuolla käyttämissään tietojärjestelmissä. Et on tämmöisiä vaatimuksia, mitä tietoja syöpärekisteri tarvii, mitä tämä SNOMED CT:n käyttöönotto tarkoittaa, että mitä niin kun THL:n suunnalta tulee vaatimuksia, ettei se jää niin kun meidän tietojärjestelmätoimittajien vastuulle kertoa, että nyt teillä tulee tämmöinen, vaan että tämä on vaatimus, joka koskee koko maata. Lähinnä niin kuin sitä tuossa hain, että täytyy aina muistaa, että jos me puhutaan tietojärjestelmässä joku tieto ei ole rakenteellisena, niin kyllä se sinne rakenteelliseksi saadaan, jos sallitaan, että se niin sinne toteutetaan. Aivan. Mutta me ei saada toteutuslupaa, jos ei se ole niin kuin vaatimuksena joltakin taholta tullut, että näin nämä asiat pitää jatkossa ilmoittaa. Kimmo, ole hyvä. Tämä on kommenttina se, että esimerkiksi tämä EPIC-kiitapotti nyt joutunut perehtymään, niin siellä kun täytetään uutta diagnoosia, niin sinähän on lisätty hyvin paljon erilaisia kenttiä. Mutta se on tosiaan sitten kliinikot täyttää sitä, joka on aina niin kuin se huonompi ratkaisu kaiken kaikkiaan. Mutta se on tietysti, jos
tosi ideaalista, että se olisi tehty sitten jo tietyn standardin mukaisen rakenteellisuuteen. Se tarvitaan paljon enemmän kuin mitä aiemmin tehtiin. Kiitos. Ja Paula? Niin, tämä on nyt yksi, nimenomaan tämä levinneisyysasia, niin on juuri yksi käsiteltävä asia ainakin tällä meidän SNOMED-CT-työryhmällä, koska se, että onko se niinku rakenteellisena nyt täällä diagnoosirivilläkin, että siitä on patologian kanssa keskusteltu, ja semmoisessa formaatissa ihan suoraan, että se vaatii niinku otettavaksi hiukan laajemmin sitä SNOMED-CT:tä käyttöön, jos se sillä ratkaistaan. Ja se toinen vaihtoehto oli, että se, että taulukot standardoidaan, ja se on standardoituna siellä taulukkoformaatissa, mutta nyt keskustelu esimerkiksi syöpärekisteriä ja muiden kanssa, että mikä on niin kuin toivottava tapa, että tätä ei tunnistamme asian, että tätä tehdään niin kuin eri tavalla eri paikoissa, mutta koitetaan löytää jonkunnäköisiä niin kuin suunnitelmia ainakin nyt tuon kevään aikana. Aivan, kiitos. Sitten tosiaan Henna Degerlund, onko linjoilla syöpärekisterin puolelta, olet laittanut viestiä sinne? Joo, ollaan täällä kyllä. Joo. Haluatko kertoa syöpärekisterin palautteen? No siis syöpärekisteri pyrkii aina silloin antamaan palautetta meille toimitetusta datasta, kun esimerkiksi laboratorio toimittaa meille paketin omalla syklillään kerran vuodessa, kaksi kertaa vuodessa tai neljä kertaa vuodessa. Ja siinä pyritään antamaan palaute esimerkiksi just niistä koodeista, jotka ei ole tällä hetkellä niin kuin oikein muodon mukaisia, ja muutenkin siitä sisällöstä. Ja ollaan sitten käyty keskustelua, just kun laboratoriot on siirtymässä uusiin järjestelmiin ja muuta, niin pyritty siinä yhteydessä auttamaan sitä, että siellä sitä tietoa kirjattaisiin rakenteisesti niin, että se pystyttäisiin samalla poiminnalla sitten toimittamaan Suomen syöpärekisteriin myös. Siinhän ei mennä tietenkään niin kuin me edellä sillä lailla, että onhan se tavoite tietenkin ensisijaisesti se, että sillä kirjaamisen mallilla on hyötyä sille kirjaajalle itselleen ja sitten potilaan hoidolle ja kaikelle muulle, että niin kuin, mutta että ihan tälle niin kuin yleisenä ajatuksena se, että olisihan se järkevää, että tämmöiset niin kuin asiat, jotka on, pystyy standardoidusti ilmaisemaan tai jollain parametristolla kuvaamaan esimerkiksi kasvaimen levinneisyyden, että se saataisiin sinne rakenteeseen muotoon, ja silloin sitä tietoa voitaisiin monessa erilaisessa yhteydessä käyttää. Kiitos, Henna. Tosiaan kerrotkin tuonne viestin, että yksi laboratorio on siirtymässä syksyllä tämän rakenteisen tiedon tuottamiseen, ja hieno edistysaskilla tavalla, että eteenpäin mennään myöskin tällä saralla. Sillä tarkoitin, niin siis kyllä joo, kaikki tuottaa meille toki siis rakenteisena, mutta niin kuin tämä yksi laboratorio pystyy nyt tuottamaan sen levinneisyyden ja sen graduksen. Emme ole sitä vielä nähneet, mutta pitäisi nähdä tässä piakkoin. Aivan. Sitten laitan tuonne keskustelupalstalle teille tietoa tämän yhdistyksen ympärillä. Foorumissa pyörii tällaisia asiantuntijaryhmiä, joihin myöskin Suomesta voi osallistua. Siellä on tämä Syöpä Synoptic Reporting Clinical Project Group ja Genomics and Precision Medicine Clinical Reference Group ja Pathology and Laboratory Medicine Clinical Reference Group. Ehkä lähimpänä nyt teitä patologian asiantuntijoita, niin tuolta lenkkisivun kautta pääsee sitten katsomaan lisää, ja tosiaan tämä on tämmöinen Confluence-työtila, mihin tosiaan vaaditaan niin kuin kirjautuminen, mutta se on maksuton, ja kaikki voi sen tehdä, jos asia enemmän kiinnostaa, niin sitten pääsee niin kuin myöskin ihan tästä asioista lisää keskustelemaan näiden toisten jäsenmaiden asiantuntijoiden kanssa. Kari Heinonen tuonne on laittanut kysymyksen, onko käyty keskustelua koodistopalvelun yleisestä teknisestä soveltuvuudesta ja virallisesta roolista SNOMED-tietojen jakelussa. Ja mä voin ainakin itse vastata, että kyllä on. Ja tarkoitus on se, että koodistopalvelin tällä hetkellä on tällainen väliaikainen ratkaisu näiden tietojen jakelussa, mutta jatkossa se tuli sinne nimenomaan sinne MLDS-palvelimelle myös nämä Suomen jakelut sitten ensi vuodesta lähtien käyttöön, kun saamme sen hankittua sen lisämaksun, sen osan, joka ei silloin 2018, kun liityimme yhdistyksen jäseneksi, niin silloin siinä paketissa ei tullut mukana, mutta olemme sitten näissä projekteissa
tunnistaneet sen tarpeen, että tarvitsemme myöskin tämän lisäpaketin, joka on sen maksullinen, ja sen uuden työkalun avulla voidaan jakaa myös tällaisia suomalaisia referenssijoukkoja siellä kansainvälisessä palvelimessa. Että koodistopalvelin on tällä hetkellä tämmöinen väliaikainen ratkaisu, jotta täällä päästään etenemään tässä kansallisessa kehitystyössä. Oliko muita kysymyksiä tai kommentteja vielä tähän teidän aiheeseen liittyen? Sana on nyt vielä vapaa. Tosiaan meillä tämä seminaarisarja jatkuu vielä perjantaina. Silloin käsittelemme tätä terveysongelmat ja kontaktien syyt, projektin tuotoksia ja ilmoittautumisilla sinne tapahtuu tämän Teolan tapahtumakalenterin kautta. Ja lähetämme teille tänään vielä tällaisen palautekyselyn tästä tämän päivän seminaarista. Voitte antaa sitä palautetta. Otamme mieleen myöskin kehittämisehdotuksia, ideoita tuleviin seminaareihin. Erilaisia pieniä suunnitelmia on myöskin ensi vuoden seminaarista, mitä kaikkea sinne tuleekaan, mutta ei vielä niistä kerrota vielä tämän enempää. Tavoitteena on, joka vuosi pidetään vuosittainen seminaari, joko näin etäyhteydellä tai sitten ihan paikan päälle koottuna. Ellei teillä nyt on muita kysymyksiä tai kommentteja, niin kiitän kaikkia esityksestä, esittäjiä. Paula Kujala, Esa-Matti Tolppanen, Anni Virtanen, Kimmo Porkka. Ja kiitos myöskin SomeCT-projektitiimille, Taina Kuuvalle ja Juha Mykkäselle, joka nyt ei ollut tässä mukana. Ja hyvää päivän jatkoa. Tavataan sitten perjantaina. Joo, kiitoksia. Kiitos. Kiitoksia.